niin, moikka vaan kaikille, se olisi itselläkin täällä näin ja joo. Tänään mulla olisi vähän erilainen aihe, nimittäin. Mä oon nyt vähän aikaa tehnyt videoita englanniksi sekä suomeksi, kahdella eri kielellä. Nyt mä päätin, että mun pysyväksi videoilla näkyväksi kieleksi vaihtuu kokonaan suomi, joten hyvästi englanninkieliset videot. Ja myös mun kontentti tulee muuttumaan aika radikaalisti. Nimittäin minä sain optimistijollan tuossa muutama päivä sitten. Ja minä ajattelin alkaa tekemään siitä videoita. Ja joo, se on videoita, kun mä modailen sitä. Ja joo. Moikka!